Welcome to Nell's Diner. Welcome to Nell. Open the door. Welcome to the woman WC. Welcome to women's bathroom. Men's bathroom is wet. Oh, this is a wet place. This is a piss. Piss on me today. Yes. Hei, nettikirjoissa. MP5 suora. Jaa, okei. Ja mä No se taisi löytyä se. Menepä ulos. Mä huutelen tälle vähäs. Mähän ryöstän tän kävelykupin täältä. No ei sitten. Ei saa keppiä. Ei saa. Voi vittu. Joo, en mä vitosta kyllä antaa ikä paljon. Kirjahdot On. sen. Onko se täällä toisella? Ei kyllä. Kyllä se on siinä huoneessa. Tää vittua tällä tapaa. Halo? Joo, ei, kyllä se täällä vaan huutelee. Hei, saako tästä... Miten vittu tää käytetään? Oh yes, feed fix. Moi, valuis otan. Ei respondaa mihinkään. Eikä vielä pakkastakaan. Mihin ne kuvat hävis? Mie poistin ne. Ai ja. Okei, siinä on toi UV ja... Otetaan toi tossi tonne. Hei, saako tän? Jotenkin... Hienosti. En tiedä. Tässä on sähkötkissä. Ei nappaa. Oh, mitä vittu? Näköjään. Ai se tämä lähti päälle. Toista vielä nyt kuuluu. Jaha. Tinkridin. Ja kävi paskaa. No niin. Joo. ATM. ATM, ass to mouth. Se on äästumalla. Mitä? Mitä? Häh? Et sä tolleen voi tehdä? Mitä Huntta. kuulisin? Ennen kuin se hunttas tuolta ilmeisesti kylmävarastosta. Capture 3 unique videos with the video camera. Ja kuvakameralla ja... Mitä vitut ollut huntti? Mitä vittua? Kusetti ihan täysin. No helvetti. Kuse takaisin, kuse se päälle. Vittu. Incesti. Hehe, incesti. He. Voi vittu, jääkö sieltä? Kyllä on kuitenkin väärässä paikkaa. Ei nyt huntti.
Open the fucking door. Open the fucking door. This is pretty fast. Eli ei oo Shady, ei oo Ghosti, eikä mikä tuo. Ei oo ghosti. Ei oo Ghosti. Ei oo ghosti. mikä? Ei oo ghosti. Ei. Se vittu Non mafia. ghost. No ne. Eikä mikä tuo on tuo. Vedellä sitä on suolaa vähän. Hei Ghost Herb. Okei. Käveli suolista. Saadaanko jalkakuvia? Ei saada valitettavasti. Ghost, niin joo. Emfi. Oi vittu saatana! No! Oi vittu! Choke me harder! Please! Choke me! Oh my. Well fuck. Dang. Oi vittu, no niin. Et nähnyt, et nähnyt. Tuleeko? Mitä? Mihin se hävi? Halo? Ei, nyt loppuu se taulujen nakkilu taas. Raju. Äiti, miksi sä oot niin raivona? Lopeta. Raju mamma. Mami rajoo. Hei mami, miksi sä oot niin Joo, raju? on tää Raju. Joo. Ja hulttiohan meni paskalle näköjään. Jep, tauko. Paskatauko. Tämän sardinipurkin minä pidän. Annapa sardinia mullekin. Entä mun sardin? Ovi auki. Vittuna sardinita. En mä tiedä missä ne on. Jaa, se meni tulos, alright. Nyt motherfucker. Eikä mikä tää on? Mikä? Ei takkaa sardi, katsotaan vittu tämmönen satana vittu pesusyöni, mikä tuo? Joo, tämmönen sardi siihen. vittu hyvää sardinia. Oh no, aivan mahtavat sardinit. Joo. Ne. Sieni vittu. Kyllä. No niin, nyt mä katson nää varvassiin täältä pois. Entä pöntem? Ihan. Oi vittu, tää merkilässä. Raju. Joo, lait. Raju mami. Ja katsotaan, oisko, ja sieltä napsuu, let's fucking go. Mm. Job's ready for you.